iltaa. Tämä on Breaking News. Minä olen Aiva Kukka. Ja minä olen Irja Kulma. Turussa järjestettävä Amatsingrasi-kilpailu saatetaan joutua perumaan liian etevän kilpailuparin vuoksi. Koska voittopari on jo selvä, muut kisajat tietävät mihin osallistumismaksut menevät. Anteeksi, juon vettä. Lamaantunut kilpailujärjestö on tehnyt kaikkeensa peruuttaakseen kisan, mutta kilpailuun jo käytetyt resurssit ovat kuluttaneet myös kaupungin varoja, eikä kaupunki suostu mitätöimään jo tehtyä työtä. Toimittajamme Jarmo Mähkä pääsi seuraamaan kisaparin innokasta ja sitkeää harjoittelua. Jarmo Mähkä, tässä nää nyt reenailee. Kiitos Jarmo. Saimme paikalle myös asiantuntijan Riston. Terve. Risto, mitä mieltä sinä olet tilanteesta? Eikä siitä nyt mitään kommentoitavaa ole siihen. Vaan sitä maailmassa muutenkin tämmöisiä nähty. Kiitos Risto. Tässä oli illan uutiset tältä erää. Kuulemisiin.